Kiitos Jeesus, että me myös yhdessä kaikki saadaan oikein rukoilla sitäkin, että ristisi veren ja ylösnousemuksesi tähden, yhtyä Pekan ihanaan rukoukseen ja pyytää, että anna Jumala, Isä, anna Pyhä Henkesi ja kosketa ja hoida särkynyttä ja haavoittunutta. Hoida meitä kaikki armossasi. Aamen. Suuntaviittoja särkyneen, yksinäisyyttä kokevan ja tukea tarvitsevan ihmisen kohtaamiseen. Nyt tuo saattaa olla vähän liian pienellä. Mä teen parannusta ja ensi kerralla ei ole noin pienellä. Mutta sitten jos haluaa sen itselleen, niin sitten sen näkee siinä ainakin. Ja mä nytkin kerron näistä niin tarkasti, että asiat tulee kuitenkin, vaikka ei näkisikään ihan tekstiä. Eli lähtökohtana tälle sarjalle ja koko tälle asialle, mitä ollaan tekemässä, niin on se, että Jumalan sana hyvin vahvasti kutsuu meidät, kaikki kristityt, auttamaan, niin kuin Pekkakin viittasi tuossa omassa puheessaan, päivän teksteihin liittyvän Galatalaiskirjeen 6. luvun sanaa. Kantakaa toistenne kuormia, niin te täytätte Kristuksen lain. Ja Jumala on antanut alusta saakka kristilliselle seurakunnalle semmoisen hyvin perustavan tehtävän. Tämä on minun käskyni, että te toisianne rakastatte. Ja siitä teidät tunnetaan minun omikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Ja vapahtaja itse on todella kutsunut koko Jumalan seurakunnan välittämään ja rakastamaan ja kantamaan lähimmäisiään. Ja se ei ole siis mikään sellainen niin kuin yksi näkökulma tai jotenkin sivuasia, vaan se on olemuksessa, kristillisen uskon olemuksessa. Hän sanoo, tästä teidät tunnetaan minun omikseni. Hänen tarkoitus on, että se on se, mistä meidät aivan erityisesti tunnetaan. Ja hän sanoo tämän viimeisessä laajassa opetuskohtaamisessa opetuslasten kanssa juuri vähän ennen ristin tapahtumia, samalla viikolla. Että muistakaa tämä. Hän vielä korosti. Ja se ei ole siis, niin kuin Raamatun sieluhoitonäkemys, ei ole niin kuin jollekin erikoismiehille tai erikoisnaisille tarkoitettu tehtävä, vaan todellakin koko Jumalan seurakunta on kutsuttu siihen. Ne sanat on meille kaikille. Tällä hetkellä, missä me nyt elämme, on surullisen paljon erilaisia uhkia, ulkoisia uhkia ja sisäistä pahoinvointia, yksinäisyyttä. Samaan aikaan hoitoresurssit heikkenee vaarallisella tavalla. Meillä on paljon vielä, ja meillä on ihania ja hyviä ammattikoulutettuja ammattiauttajia, ja jokaista heistä, jotka tekee arvokasta työtä, on syytä arvostaa ja kunnioittaa. Mutta heidän mahdollisuutensa auttaa heikkenevät koko aika. Ja monet ovat hyvin huolissaan. Ja näkevät sen arkisessa työssä. Ja hyvin monet ihmiset kokevat sen siinä. Tänään just tuli uutta tutkimustietoa, jossa yhä useampi ihminen kokee epäluottamusta ja sitä, että ei saa kerta kaikkiaan apua. Ja tämä ei ole siis moite, vaan tämä on niin todellisuuden kuvausta, että tämmöisessä tilanteessa me yhteiskunnassa ja maailmassa ollaan. Mä näytän tässä, mä muuten pysyn täällä vähän niin kuin suunnilleen samoilla paikoilla. Mä olen yleensä vähän eläväisempi ja tulisin sinne teidän vielä lähemmäs, mutta kun nämä kuvataan, niin sitten mä en voi ihan kauheasti täällä liikkua. Yritän vähän pysyä paikalla. Tässä on viime viikon Hesarista, Helsingin Sanomista tämmöinen kuva. Ja tässä kuvassa on masennuslääkkeiden käyttö tällä hetkellä. Ja täällä on 210, muistan kun pidin seminaareja masennuksesta, masentuneen auttamisesta, masentuneiden tukemisesta monen eri tavoin. Ja silloin oltiin hyvin huolissaan, että yli 400 000 ihmistä Suomessa tarvitsee vuosittain masennuslääkkeitä.
Sitten on monella muulla tavalla hyvin ahdistuneita ihmisiä. Tässä on tämän hetken tilanne, yli 600 000. Ja ehkä kaikkein huolestuttavinta tässä on, kun katsoo tätä tilannetta ikäryhmittäin. Tämä ei varmastikaan näy, mutta mä kerron tässä. Tässä on 15-19-vuotiaiden käyrä, millä tavalla se on noussut. Tässä on 25-29-vuotiaiden käyrä ja 30-34-vuotiaiden käyrä. Eli nuoret ikäpolvet ja nuoret aikuiset ovat kaikkein rajummalla tavalla, kaikkein suurimmassa ahdingossa. Sen lisäksi me tiedämme, että hyvin monet vanhukset ovat mitä turvattomimmassa tilanteessa monesta muusta tilastosta ja käytännön kokemuksesta lähimmäisten rinnalla. Tämä kutsuu vahvasti Jumalan seurakuntaa alkuperäisen olemuksensa entistäkin selkeämpään todesta ottamiseen. Mutta se ei tarkoita, että meidän täytyisi alkaa yrittää olla psykiatreja tai psykologeja tai mitään sellaista, mitä me ei olla. Mutta mitä me seurakuntana voimme olla? Me voimme olla armollisia, välittäviä, inhimillisiä, läsnä olevia ihmisiä ihmisen rinnalla. Ja se ei ole vähän. Usein juuri se on kaikkein tärkein apu. Ja se kuuluu seurakunnan olemukseen. Siinä me ei olla vieraalla tontilla, vaan ihan omalla tontilla. Mutta olen nähnyt varsinkin kriisipalvelutyössä jo aikanaan näin tämän kivun. Mä muistan sellaisen, kun Kotkassa oli siihen aikaan, kun olin itse toiminnanjohtajana, niin Kotkan ryhmässä oli 10-vuotisjuhlat. Ja siellä diakoniatyöntekijä Leena Vitikainen oli ryhmän ohjaajana. Ja mä sitten kysyin siinä juhlassa Leenalta, että Leena, sä työksessä kohtaat ihmisiä hyvin vaikeissa tilanteissa. Päivittäin. Mikä on sinut saanut tässä ryhmässä vielä vapaaehtoisena nyt 10 vuotta kohtaamaan heitä lisäksi iltaisin näissä kriisiryhmissä? Mikä on se motiivi, miksi? Hän taisi olla hetken aikaa hiljaa ja sitten hän sanoi, että se on varmaan se, että tämä taitaa olla ainoa paikka, mihin mä voin tuoda niin kuin hyvin haavoittuneen ja särkyneen ihmisen toisten ihmisten yhteyteen. Niin he voivat tulla kuulluksi niin kuin sen kipunsa kanssa. En muista ihan tarkkaa sanoja, mitkä hän sanoi, mutta tämä oli se ydinajatus. Ja toisaalta tuntui valtavan hienolta, että tehtiin sellaista työtä. Hän teki ja monet muut tekivät. Ja arvostin sitä kovasti. Toisaalta tuli vähän semmoinen kipeä olo, että eikö se sitten aina ole Jumalan seurakunnassa näin? Että tarvitaanko erikseen tämmöinen ryhmä? Ja sitten kun aloin hiukan tarkemmin tutkia, että mistä on kysymys, niin huomasin, että hyvin, hyvin monet kokee suurta kipua, riittämättömyyttä, että osaanko mä auttaa. Että mä vaan satutan lisää. Yritänkö mä liikaa, osaanko mä laittaa oikeita rajoja, osaanko mä oikealla tavalla auttaa. Ja se arkuus saa niin kuin vetäytymään ja jättämään sen meille annetun Jumalan antaman tehtävän tekemättä. Silloin sain niin kuin oman lähetystehtäväni ihan uuden näkökulman joskus 20 vuotta sitten suunnilleen. Ja se oli se, että
että osaltani haluan olla kouluttamassa ja rohkaisemassa ja tukemassa niin monia kuin mahdollista, että jos sydämen halua on, niin osattaisiin ja uskallettaisiin. Ja siitä on myös tässä sarjassa mitä suurimmassa määrin kysymys. Monilla on halua, mutta opetellaan yhdessä, että miten me osattaisiin ja voitaisiin tehdä se niin, että ihmiset käytännössä ja oikeasti saa avun. Yksinäinen ja hädässä oleva ihminen tarvitsee läsnäoloa, välittämistä, kuulluksi tulemista, myötäelävää jakamista. Hänen omaan yksilölliseen elämäntilanteensa jotenkin luontevasti liittyvällä tavalla. Ja se on just se juttu, mitä me voidaan olla antamassa. Ja usein kun me yritetään olla jotain muuta, kun ollaan ihan ihmisiä ihmisen rinnalla, niin se apu on kaikkein paras. Varsinkin kun vapahtaja itse on luvannut olla siinä meidän kanssa, kun me tehdään se rukoille. Hän sanoo, missä 2 tai 3 on koolla minun nimessäni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Jotta mahdollisimman moni ihminen aidosti saisi kohdata Jumalan armon, rakkauden ja avun siihen käytännön elämän tilanteeseensa, tarvitaan niitä, jotka palvelevat käytännössä. Sen tähden tässä sarjassa on niin kuin 2 eri tämmöistä kohderyhmää. Onko silloin, kun oltiin Pekan kanssa kirkkoherrojen palaverissa, missä pohdittiin näitä asioita yhdessä, niin siinä niin kuin määriteltiin sitä kohderyhmää. Toisaalta ne ihmiset, joilla itsellä on tämä tilanne, että tarvitsee apua ja tukea. Toisaalta ne ihmiset, jotka haluavat olla tukemassa ja auttamassa. Ja molemmat ryhmät on tärkeitä. Sinä olet tärkeä. Tähän, jos mennään pikkusen tähän kuvaukseen, että missä tässä ajassa nyt ollaan, niin pikkusen syvemmälle, tai otetaan vähän monipuolisuutta lisää. Monet tällaiset jopa globaalit yhteiskunnalliset kehityskulut vaikuttaa aika vahvasti tässä taustalla. Ja Anthony Giddens, joka on yksi maailman tunnetuimpia sosiologeja, on kuvannut esimerkiksi valtavan suurta riippuvuuksien kirjoa, mikä on tullut maailmaan ja joka koko ajan muuten kasvaa, lisääntyy. Sillä tavalla, että se johtuu siitä, että koska sellaiset luontaiset elämään sisältöä ja tarkoitusta antavat asiat ovat niin paljon ohentuneet. Tämä on tietysti yksi näkökulma asiaa, mutta minusta hyvin tärkeä näkökulma. Hän kuvaa sellaisia käytännön asioita kuin vaikka kyläyhteisöt tai perheyhteisöt, sukuyhteisöt. Monet semmoiset, ennen vanhaa oli elinikäisiä työpaikkoja. Oli paljon semmoista lähiyhteyttä, missä ihmiset oli paljon yhteydessä keskenään. Ja ihmiset kokivat tarkoitusta ja mielekkyyttä ja tiettyä vakautta elämässä. Ja hän kuvaa sitä, miten monet asiat ovat niin kuin hajonneet. Suvut ovat eri puolilla, eivät lähelläkään toisiansa usein ja semmoista vakautta antavia ei ole kyläyhteisöjä, ollaan jossain kaukana usein. Ei ole semmoista läheistä huolenpitoa samalla tavalla kuin joskus ennen. Perhetkin on aika usein aika paljon sirpaleisuutta ja paljon kipua. Elinikäisten työpaikkojen sijaan on pätkätöitä ja etätöitä ja myös, että ei ole töitä ollenkaan. Myös osallistuminen seurakunnalliseen yhteyteen on vähentynyt. Ja monta muuta tällaista niin kuin jo pitkään tapahtunutta kehityskulkua, jonka lopputuloksena ihmiset elävät tietyllä tavalla irrallaan. Ja hän kuvaa tätä ihmisten irrallisuuden tuntu, yhteydettömyyden tuntu,
niin tämän tilalle tulee sitten erilaiset riippuvuudet. Ihmiset täyttävät niillä niin kuin korvikkeilla sitä syvää kaipausta, mikä on sydämessä. Ja nyt sanoisin, että vielä näiden Giddensin puheiden jälkeen on tapahtunut uusi muutos, joka näkyy tuossa tilastossa. Ja se on se, että nyt on tullut tavattoman voimakas teknistyminen. Eli se, mikä niin kuin korvaa sitä tilannetta, on nämä erilaiset tekniset laitteet. Yhteys tapahtuu niin kuin netin kautta ja aika persoonattomasti erilaisten sitä kautta tulevien korvikkeiden kautta. Mä ehkä kerron nyt yhden hiukan traagisen kokemuksen siihen liittyen. Niin ihana kuin tämä sarja on, ja iloitsen tästä suuresti, niin hiukan jouduin nyt maksamaan hintaa tästä. Nimittäin samalla kertaa, kun yritin Facebookissa kertoa ja laitoin semmoisen mainoksen. 20 rahaakin jopa siihen, että kertoisin useammalle ihmiselle, että on mahdollista tulla, niin ihan niin kuin henkilökohtaisesta sivulta. 3 tunnin päästä mun Facebook oli kokonaan kaatunut ja lisäksi Instagram. Ensin tuli siis 3 peräkkäistä erilaista hyökkäystä ja lopputuloksena, ja ne on edelleen kaatunut. En tiedä, saadaanko joskus auki. Mutta kun mä yritin, että Jumalan kiitos, te olette kaikki saanut tiedon kuitenkin. ja kun mä yritin Facebookin vaikka millä keinoilla, mä kävin 3 eri ammattilaisliikkeessä, tietotekniikka-ammattilaisten kanssa yhdessä yritin rakentaa sitä yhteyttä takaisin. Ja yhtäkään ihmistä Facebookista ei saa käsiinsä eikä keskusteltavaksi, ei millään kielellä onnistunut. Ainoastaan automaatteja, joiden kautta yrittää. Ja mikä niistä ei siis. Arvatkaa, mikä oli kaikkein empaattisin taho. Microsoftin Copilot. Sinne on näköjään ohjelmoitu semmoisia empaattisia lauseita, että voi kyllä, se tuo on tosi kurja. Mutta siis tässä ollaan, että ihmistä et saa kiinni. Ja mullakin kuitenkin yli 10 vuotta ollut siinä yhteydessä, tullut paljon oikeasti hyviä läheisiä ihmissuhteita sinne ja 5000 ihmistä plus sitten seuraajat. Ja ne vaan meni tosta ja apua et saa mistä. Ja kun mä tiedän, että kuinka monet ihmiset on näiden samojen ongelmien kanssa, ei ne, vaikka ne olisi hyviä palveluita monessa suhteessa, niin ei ne voi korvata ihmistä. Ja nyt se, että tämä nuorison muutos näkyy niin vahvasti täällä näissä tilastoissa, niin tässä mä olen merkannut tuohon 2016, kun se lähtee tästä tämä masennuksen lisääntyminen. Ja täällä vähän myöhemmin Mieli ry:n johtava asiantuntija, psykiatri Christian Malberg. Ensinnäkin hän toteaa, että todennäköinen syy tälle muutokselle on se, että tuossa vaiheessa tietynlaiset älypuhelimet yleistyivät. Ja sen jälkeen tämä kasvu alkoi. Ja sitten hän sanoisin, että tämä on meidän aikamme merkittävin kansanterveysongelma. Ihmiset eivät kestä sitä. Ihmiset tarvitsevat aitoa yhteyttä ja ihmisyyttä. Koneet ei pysty sitä antamaan. Mä en siis ole näitä erilaisia sosiaalisen median tahoja vastaan, vaan koen, että niiden kautta voidaan tehdä myös paljon hyvää, mutta ei ne pysty korvaamaan niin aitoa ihmisten välistä yhteyttä. Ja se, että se näkyy nuorissa polvissa kaikkein vahvimmin tämä, ei tietenkään ole mitään sattumaa tämän
Walberin mukaan se johtuu siitä, että he ovat kaikkein laajemmin siellä. Siksi myös syvä masennus, ahdistus, muut mielenterveyden sairaudet lisääntyvät. Lisäksi on taloudellinen epävarmuus. Pienituloisuus usein linkittyy tilastoissa yksinäisyyteen. On entistä enemmän yksinäisyyttä ja kipua. Samoin työttömyys. Ja toisaalta ikäpolvien vanheneminen. Se ei liity niinkään enää noihin teknisiin välineisiin, mutta siinä on monta muuta syytä, minkä tähden myös vanhemmat sukupolvet jäävät kovin yksin. Ja usein siihen liittyy sitten samalla fyysistä haurautta ja muuta haurautta ja epävarmuutta paljon, jolloin se kipu on entistäkin syvempää. Sitten nyt viime vuosina on hyvin rajulla tavalla tullut nämä koko yhteiskuntaa koskevat uhat, kuten sodat, luonnonkatastrofit, tartuntataudit. Ja tällaisten yleisten tekijöiden lisäksi on valtava määrä yksilöllisiä tekijöitä. On siis yleisiä tekijöitä, jotka vaikuttavat laajasti koko niin kuin yhteiskunnassa ja ihmisiin yleisesti. Ja sen lisäksi silloin, kun halutaan olla auttamassa, niin sitten tilanne on se, että sitten siinä on kuitenkin sitten aina nähtävä jokainen yksilö omana yksilönään. Ei osana jotain massaa, vaan omalla yksilönään. Eli kun on 10 masentunutta tai ahdistunutta, pelkäävää, yksinäistä tai muussa hädässä olevaa ihmistä, niin me ehkä saattaisi ajatella, että masennus on sitä ja tätä, mutta kun kohtaa 10 sellaista, niin on 10 yksilöllistä ainutlaatuista taustaa ja syytä. Miksi näin on? Ja kun kohtaa 100 yksilöllistä ja ainutlaatuista taustaa, miksi näin on? Ja se tarkoittaa sitä, että ainoa mahdollisuus aidosti voida auttaa on se, että ollaan niin lähellä juuri sitä ihmistä, josta on kysymys, että aletaan jotakin aavistamaan siitä, minkä tähden hänestä tuntuu pahalta. Ainoa mahdollisuus on niin kuin Job omassa suuressa ahdingossaan kertoo, miten ihan parhaiten voidaan auttaa. Auttajien apu ei todellakaan ollut kovin taidollista. Hän sanoi, kuunnelkaa minua. Kuulkaa, mitä minä sanon. Olkaa kärsivällisiä. Antakaa minun puhua. Usein se, että ollaan niin kuin kuuntelevia, välittäviä, niin Job lisäsi tuohon. Sillä tavoin te minua parhaiten lohdutatte. Eli tässä on nyt niin kuin Jumalan sanan ja samalla syvästi kärsivän ihmisen selvä ohje, miten voidaan auttaa. Se on niin tärkeää, että mä sanon sen vielä uudestaan. Ja tämä on siis Jobin kirja 21, 1-3. Kuunnelkaa minua, kuulkaa mitä minä sanon. Olkaa kärsivällisiä, antakaa minun puhua. Sillä tavoin te minua parhaiten lohdutatte. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että ei ole läheskään niin tärkeää niin kuin tietää kauheasti sanoja tai teorioita tai jotakin sellaista. Ei ole olemassa keinoa, millä mä ikään kuin nyt tästä yhtäkkiä poistan sen ihmisen vaikean tilanteen. Paljon tärkeämpää on asettua, olla läsnä häntä varten. Sanon aivan erityisen tärkeän rukouksen, joka on itselleni tullut tärkeäksi matkan varrella, kun on näitä erilaisissa yhteyksissä käsitellyt ja kohdannut paljon ihmisiä. Jumala, anna minun sydämeeni semmoista rakkautta, että tuo toinen ihminen oikeasti merkitsee.
Nimittäin jos siinä on pisarakin sitä rakkautta, minkä Jumala antaa, niin silloin siinä on se parantava voima. Niin kuin apostoli Paavali sanoi, vaikka olisi kaikki muu, vaikka olisi niin suuri uskokin, että vuoret siirtyisi. Mutta se puuttuisi, ne ei olisi mitään apua. Ja se, niin kuin se pysähtyminen siihen välittämään juuri tästä ihmisestä, mitä hänelle kuuluu, mitä hän kertoo, mitä hän on kokenut, mistä hänen kohdallaan on kysymys, miten hän sen ilmaisee. Ja pienin askelin, vähän niin kuin olisi herkät tuntosarvet, jotka ovat riittävän lähellä, että kuulevat ja alkaa niin kuin aavistamaan, mistä tämän ihmisen kohdalla on kysymys. Ja siinä hän itse samalla, kun meille tulee se kokemus, että hei, mä jotakin aavistan siitä, vaikka pikkusenkin, niin hänelle tulee se kokemus, että hyvänen aika, ihan niin kuin joku ihan oikeasti ymmärtäisi minua. Ja se on muuten ainutlaatuinen kokemus monelle. Me ei välttämättä tarvitse siinä aina sanoa sanaakaan. Voi joskus olla joku ihminen, että mä en todella sano sanaakaan, vaan päätän olla hiljaa. Nyt mä annan sen tilan hänelle ja kuuntelen. Ihan niin kuin tietoisesti päätän. Ole Petri, ole hiljaa. Kuuntele, välitä. Enkä mitään sano, ja sitten kun hän lähtee, niin sanoo, kyllä se Välimäki on niin hyvä keskustelemaan. Enkä mä mitään puhunut, koska hän ei sitä tarvinnutkaan. Hän ei tarvinnut niitä mun teorioitani, vaan hän kaipasi sitä. Ihminen, kun hänellä on hätä, kun hänen sisimpänsä on, hänellä on joku hätä tullut, hänen sisimpänsä on rikki, hänellä on ihmisten liian suuria kysymyksiä. Ja hän haluaisi sen saada tuotua. Ja jos me keskeytämme sen hänen prosessinsa ja alamme siinä välissä niin kuin kertomaan jotakin teorioita tai muuta, niin hän kokee, että hän ei tullut kuulluksi. Mutta jos me maltamme olla se rakkaudellinen peili, joka ottaa vastaan sen hänen hätänsä. Ja siinä kohtaa, kun vaikka pisarankin vaan, hän kokee, että hän nyt ihan oikeasti tuli kuulluksi. Ja hänestä tuntuu, että hänellä on niin kuin lupa tuntea näin kuin hän tuntee. Kun joku muukin sen kuuli ja ymmärsi. Ja voisi sanoa näin, että alussa ainoaksi tehtäväksi riittää se, että syntyy yhteys aidolla tasolla. Ei mitään muuta ei tarvita. Ei tarvitse niin kuin olla vahvempi. Saa itkeä, saa surra, saa kysyä miksi, saa olla totta ja saa tulla siinä kivussansa kohdatuksi. Se on alussa hyvin riittävä. Ja siinäkään ei nosteta rimaa korkealle, ei tule mitään täydellistä ymmärrystä. Se on mahdotonta, mutta pienikin pisara sitä. Niin siinä on suuri voima. On kysymys toisaalta yksinäisyydessä. Mainitsen nyt sen, että niin kuin otsikoissakin näkyy, niin tämä yksinäisyys on aika tärkeällä tavalla tämän illan teemoissa. Että ensi kerralla on sitten ihmissuhdekysymykset laajemmin ja siihen liittyvät vuorovaikutuskysymykset, jotka on tietysti myös osa tätä yksinäisyyspulmaa, mutta monella muullakin tavalla meidän kaikkien elämää. Ja sitten tulee itsetuntokysymykset ja sitten tulee kutsumus ja tarkoitus ja sen sävyiset kysymykset. Että ihan vaan sillä tavalla, että tässä on tämmöinen prosessi myöskin, joka niin kuin etenee. Miten eri vaiheissa ja eri tilanteissa olevaa ihmistä voidaan tukea. Mutta silloin kun ollaan tässä hyvin hauraan ja särkyneen ihmisen rinnalla, niin siinä on tärkeä osa on tässä ihmisen syvä kaipaus vuorovaikutukseen. Meidät on luotu siihen. Jumalan sana kertoo jo ensimmäisessä Mooseksen kirjassa ja luomiskertomuksessa. Siellä on aika mielenkiintoinen jo ennen kuin kerrottiin, että meidät luotiin Jumalan kuvaksi. Niin jakeessa 26, siis jo ennen sitä, niin mainitaan. Ja Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme. Eli eikö se ole, jos voisi olla yllättävääkin, että
Israelin yksi Jumala sanoo monikossa, tehkäämme ihminen kuvaksemme. No meille se ei ole kovin vaikea ymmärtää, kun me ymmärrämme, että on kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja Jumalassa itsessään on siis jo tämä rakkauden olemus, myös tämä toiseen suuntautuva. Me näemme Isän rakkauden poikaa, pojan rakkauden isään. Ja Pyhä Henki on myös armon henki ja rakkauden henki. Eli Jumalassa se on Jumalan olemuksessa, hän on rakkaus. Ja tähän yhteyteen meidät on luotu. Ja sitten kerrotaan, että hän loi meidät Jumalan kaltaisiksi. Mieheksi ja naiseksi hän meidät loi omaksi kuvakseen. Eli meidät on olemuksellisesti tarkoitettu yhteyteen. Meidät on olemuksellisesti luotu suhteeseen. Meidät on tarkoitettu olemaan rakastetut ja rakastamaan. Ja sen tähden, koska se on ihmisen olemuksessa, niin se on pohjimmiltaan myös ihmisen syvin tarve. Ja sen tähden se, kun ihminen jää ilman sitä yhteyttä, niin se kipu on hyvin syvä. Ja tässä voidaan nähdä myös tämmöinen niin kuin ihmisen perusyksinäisyys, joka sitten saa muotoja hyvin niin kuin monella tavalla erilaisissa käytännön yhteyksissä ja ulottuvuuksissa ja tilanteissa. Niin tämä, välillä katson, että pysyn aikatauluissa. Tämä pohjimmainen perusyksinäisyys tulee siis sieltä syntiinlankemuksesta, että ihmiskunta elää eri olotilassa kuin mihin meidät on tarkoitettu. Ja me näemme sen monella tavalla. Me näemme sen koko ihmiskunnan historiaan, sotien historiaan. Me näemme sen myös yksilötasolla hyvin monella tavalla ja kaikissa sillä välimuodoista siinä välissä. Ja tässä maailmassa on paljon sitä, että ihmiset joutuu kokemaan jotain sellaista. He eivät saa sitä, mitä sisin niin tavattoman syvästi kaipaisi. Ja tämä on varmasti myöskin yksi hyvin tärkeä syy siihen, että Jeesus omassa palvelutyössään niin valtavan voimakkaasti opetti juuri sen ottamaan todesta. Ja siinä kun kristinusko lähti niin kuin leviämään ja tulemaan maailmanlaajuiseksi, niin oli hyvin olemuksellista se, että he halusivat rakentaa diakoniatyötä, he halusivat rakastaa ihmisiä, niitäkin, joita kaikki muut halveksivat. Ja se on niin kuin kristinuskon olemuksessa. Ja se, kun me teemme sitä tänä päivänä, niin Jeesus sanoi jopa niin, että kaiken, minkä olette tehnyt yhdelle näistä vähimmistä. Jos käyttää sellaisia esimerkkejä, ei mitään meille mahdottomia asioita. Olin sairaana, kävitte katsomassa. Kuinka moni on joskus käynyt katsomassa sairasta? Ei tunnu mitenkään kauhean mahdottomalta asioilta. Me voidaan tehdä niitä. Oli jano, annoitte juotava. Oli nälkä, annoitte syötävä. Siis me kaikki voidaan oikeasti rakastaa. Se juuri on tärkeää. Lisäksi sitten yksinäisyyteen liittyy semmoiseen niin kuin hyvin käytännölliseen tilanteeseen. Monella erilaisella tavalla. Mahdollisen avun saamisen tarpeeseen on niin paljon. Tässä kirjassa on muuten täällä lopussa, täällä on noin 100 eri auttamistahon päivitetyt yhteystiedot tässä uudessa versiossa. Eli on valtava määrä erilaisia tahoja, jotka voi auttaa, mutta usein ihmiset ei tiedä, mistä sitä apua voi saada, eikä osaa mennä sinne. Ja siinäkin, jos me ollaan vierellä kulkijoina, että me voidaan olla tukemassa, että ihminen löytäisi sen avun, joka on hänen kohdallaan hyvä, niin sekin on valtava palvelus. Voimme ohjata, tukea eteenpäin. Ihminen kaipaa, joskus on kysymys asumiseen liittyvistä asioista, joskus fyysiseen kuntoon. Esimerkiksi vaikka masennukseen liittyvät tutkimukset kertoo, että säännöllinen liikunta, aika kohtuullinen, ei tarvitse olla mahdottoman niin kuin, paljon, 20 minuuttia, 30 minuuttia, 3-4 kertaa viikossa.
niin mielenterveyteen sillä on niin suuri vaikutus, että se on niin kuin samaa luokkaa kuin hyvin onnistunut lääkehoito tai terapia. Ei siis mikä tahansa lääkehoito tai terapia, vaan hyvin onnistunut lääkehoito tai terapia. Eli monella ihmisellä voi olla, että henkishengellisellä tasolla pyritään kaikkea mahdollista. Mutta ongelma onkin siinä, että kunto on niin huono, että se pitää koko ajan mielialaa. Ja jos silloin voidaan olla auttamassa siihen, että hän löytäisi tilanteita, tapoja, millä hän voi niin kuin saada kuntoa, lähdetään hänen kanssa lenkille, löydetään joku kiva, miellyttävä yhteinen tapa hoitaa sitä, niin se voikin olla mitä tärkeintä apua. Ja itse kullekin meille itsellemme, niin parhaita asioita, mitä voimme tehdä elämämme niin kuin suhteen pitkällä tähtäimellä, on löytää semmoinen miellyttävä, mukava liikkumisen muoto, missä meidän fysiikka alkaa voida hyvin. Se vaikuttaa koko ihmiseen, fyysiseen, psyykkiseen, hengelliseen, sosiaaliseen. Mutta se, että me niin kuin tavallaan tunnistamme sen ja voimme sitä kautta tukea, niin se vaatii sitä lähellä olemista. Että voidaan ymmärtää, mistä niin kuin tämä ihmisen kohdalla on kysymys. Ja vielä parempi, että me emme sitä hänen puolestaan ymmärrä, vaan hän huomaa sen itse. Esimerkiksi näissä ryhmissä ei pyritä heidän puolestaan kertomaan, vaan ne pyrkii antaa välineitä siihen, että ihminen voi itse huomata, mikä minua voi auttaa. Ja meidän tehtävä ei ole niin kuin häntä ohjailla, tai päinvastoin on tärkeää olla hyvinkin varovaisia. Me ei haluta manipuloida ketään, me ei haluta millään lailla niin kuin olla, vaan me aina arvostetaan ihmisen omaa aikuisuutta, omia valintoja. Ja ollaan tukemassa hänen omaa niin kuin tervehtymisen prosessia siinä aikataulussa, kun hän on valmis. Ja yksinäisyyteen liittyy syvä kaipaus toisen ihmisen lähelle, kosketuksen, hellyyden tarpeeseen. Ja myös seksuaalisuuden tarpeet on hyvin tärkeä osa ihmisyyttä. Ja toisaalta myös niihin liittyvät kivut on, niin kuin me tiedämme, niin tavattoman syviä myös tässä ajassa. Ja siihenkin vaikuttaa osittain tuo teknistyminen, että ihmisten läheisyys siirtyy ulkoisiin välineisiin. Jotain sellaista, mikä todella syvällä tavalla kuuluisi ihmisyyteen, niin siirtyy johonkin muualle. Miten ne tarpeet voisi saada terveitä, hyviä, elämää palvelevia vastauksia, ei rikkovia? Että ne toteutuu todella aidosti, hyvällä ja terveellä tavalla. Siihen Jumalan sana on antanut paljon suuntaviittoja. Me tarvitaan uudestaan niiden löytämistä. Myöskin on tämmöinen niin kuin syväpsykologinen näkökulma. Jo aiemmin elämässä koetut kiusaaminen, hylkäämisen kokemukset. Se monta kertaa saattaa olla vuosikausien hirmuisen syvälle sisintä rikkonut yksin jääminen. Murrosikäinen hakee omaa viiteryhmäänsä ihan valtavalla tavalla niin kuin omaa elämän suuntaansa. Ja sitten jos hän jää yksin eristetyksi porukasta, silloin kun se ryhmä olisi kaikkein tärkein, se oma ikäryhmä, se oma viiteryhmä, niin kyllä se jättää, ja jos se jatkuu, puhutaan ykköstyypin traumasta, kun on kertaluontoinen traumatisoiva tapahtuma, ja kakkostyypin traumasta, kun se on jatkuva ja pitkäkestoinen. Ja se jättää syvät arvet tuonne sisimpään, että myöhemminkin elämässä voi olla tosi vaikeaa kokea yhteyttä, edes silloin, vaikka olisi lähellä ihmisiä, koska ne omat sisäiset kivut on niin syviä. Silloin voi olla kysymys siitä, että ihminen tarvitsee sellaista vähän pidempikestoista sieluhoitoa tai terapiaa, joka pystyy kohtaamaan myös sitä kipua siellä sisällä. Ja semmoisissa tilanteissa meidän täytyy myös tiedostaa, että koska minä voin auttaa, koska en voi ja koska ehkä tarvitaan toisenlaista tukea. Ja silloin ollaan tukemassa ja rohkaisemassa siihen. Yksinäisyys liittyy suruun, läheisen menetykseen, muuhun valtavan kipeään tuskaan siitä, kuinka monen sellaisen ihmisen rinnalla on ollut, jolla yksinkertaisesti, joka on menettänyt läheisensä. Ja puhutaan surun portista, joka kuvaa siis sitä, että ihminen kokee, että hän on menettänyt jotain niin arvokasta, niin tärkeää, että elämä ei sen jälkeen ole enää koskaan sama. Elämä on pysyvästi muuttunut. Meidän omassa elämässä sellainen tilanne oli, kun meidän lapsi, meidän Petteri kuoli ja jouduttiin kohtaamaan se
monen vuoden akuutti, hyvin syvä hätä, ja joka jollain tavalla jatkuu nyt vielä yli 37 vuoden jälkeenkin. Elämä on pysyvästi muuttunut. Tosin täytyy sanoa, että Jumala on niin suuri, että hän voi niiden kaikkein suurimpien traagisten asioiden jälkeen antaa siunauksen. Jopa niin, että se liittyy osittain niihin. Niin kuin hän voi muuttaa ristin kuoleman ylösnousemukseksi, niin kaikissa näissä tilanteissa hän voi auttaa. Voi liittyä huijouteen, arkuuteen, pelkoon, joka estää tarttumasta mahdollisuuksiin toisten ihmisten yhteydestä. Siihen liittyvään kipeään yksin jäämiseen. Voi liittyä häpeään ja syyllisyyden kokemukseen. Voi liittyä fyysiseen tai psyykkiseen sairauteen. Johonkin sosiaalista elämää rajoittavaan vammaan. Elämänvaiheeseen tai akuuttiin kriisiin, joka on tullut kriisi tässä ja nyt. Puhutaan kehityskriisistä silloin, kun puhutaan elämän niin kuin vaiheisiin liittyvistä, aika luonnollisista kriiseistä, jotka kuuluu useimpien ihmisten elämään. Ja erilaisia, jotka liittyy vaikka murrosikään tai aikuiseksi kasvamisen haasteisiin tai vanhemmuuteen, äitiyteen, isyyteen, liittyy eläkkeelle jäämiseen, eri vaiheissa olevia kriisejä. Ja sitten puhutaan traumaattisista kriiseistä, jotka on usein tulee salama kirkkaalta taivaalta, niin kuin Salli Saari kuvasi se, ja yhtäkkiä tulee ja murtaa koko elämää. Ja mikä silloin voi auttaa? Ja sitä esimerkiksi Job kyllä kuvasi hyvin tärkeällä tavalla. Voi liittyä uudelle paikkakunnalle muuttoon. Tänä päivänä valtavan paljon niitä ihmisiä, jotka ovat joutuneet lähtemään kodeistaan, ei ainoastaan uudelle paikkakunnalle, vaan ihan uuteen maahan, ovat kokeneet valtavan katastrofin elämässä, ovat joutuneet kohtaamaan sodan ja sen valtavan karut ja rumat rikkovat kasvot, ehkä läheisten menetyksiä siihen liittyen. Hyvin monta tällaista kipua niin kuin yhtä aikaa, joten sydän on todella valtavan aralla. Sen lisäksi on niin kuin uuteen kulttuuriin sopeutuminen, siellä ihan käytännössä selviytyminen, siellä yhteyden kokeminen, valtavan syvät hengelliset kysymykset. Miten voi Jumala sallia tällaisen? On valtavan paljon syviä aitoja kysymyksiä. Ja oletteko muuten ajatellut, että meidän vapahtajamme jo pienestä lapsesta saakka tunsi tämän problematiikan? Hänen vanhempiansa piti lähteä karkuun. Piti lähteä karkuun väkivaltapakoon, maanpakoon. Hän tietää, mitä on olla paossa ja väkivaltaa paossa. Ja olen aivan varma, että hän todella tahtoo, että me rakastetaan niitä ihmisiä. Tuetaan ja autetaan, jos vaan suinkin löydetään käytännön tapoja ja on tärkeää löytää. Olen iloinen jokaisesta seurakunnasta, joka tässä kohtaa tekee tärkeää työtään. Ja me jokainen voidaan myöskin olla osa sitä. Kuvasin nyt vasta osan monenlaisista muodoista, jotka johtavat siihen, että ihminen kokee niin kuin ulkopuolisuuden tunnetta ja kipua. Me tiedämme, kun meitä on täällä niin monta ihmistä, että lisäksi on monta muuta tilannetta. En ehkä osannut kuvata juuri sitä tilannetta, mutta se tilanne, mikä sinulla on, niin se on Jumalan silmissä varmasti yhtä tärkeää. Ja huomioiden kaiken sen syvän kivun, mitä yhteiskunnassa ja maailmassa tällä hetkellä on, niin kuitenkaan meidän ei tarvitse kokea toivottomuutta. Me voimme auttaa. Me voimme auttaa. Me emme ehkä voi muuttaa koko maailmantilanteen suuntaa. Jos me yritämme sitä, niin me koemme ainaista riittämättömyyttä. Mutta vapahtaja sanoo, että jokainen yksikin ihminen, jota me autetaan,
on Jumalan silmissä tavattoman kallis ja arvokas. Hän näkee sen. Hän sanoo kaiken, minkä olette tehneet yhdelle näistä, olette tehneet minulle. Ja siinä meillä jokaisella on arvokas ja tärkeä paikkansa. Ja aina kun meidän sydämessä on se halu, että me tahdomme, me haluamme rukoilla sitä. Ja jos ei tahdota tarpeeksi, niin pyydetään Jumalalta sitä rakkautta sydämiimme. Mä uskon, että hän iloitsee suuresti. Hän haluaa, että hänen seurakuntansa rakastaa. Hän näkee sinut arvokkaana ja tärkeänä ihmisenä. Ei tarvitse olla jotain suurellisia lahjoja. Ei tarvitse kokea kateutta jollekin muulle. Sinun mahdollisuutesi auttaa ovat Jumalan silmissä arvokkaita ja tärkeitä. Ja silloin kun me alamme nähdä sen ja elää, niin silloin hyvin moni ihminen saa apua. Otan vielä yhden Raamatun opetuksen ja sitten pidetään pieni breikki. Ja sen jälkeen mennään kysymykseen, miten me voimme auttaa. Eli nyt on ollut kysymyksenä, on pyrkinyt kuvaamaan vähän niin kuin karttaa sen verran, kun yhdessä luennossa on mahdollista tilanteesta. Sitten tulee yhtä perusteellisesti siitä, tai ainakin rukoilen, että Jumala antaisi tulla, miten voimme auttaa. Mutta yksi Raamatun opetus vielä siitä, mikä on niin kuin meidän vapahtajamme sydämen sävy tässä. Paitsi että hän sanoi sen asian sanoilla, niin hän nimittäin antoi meille tavattoman vahvan esimerkin. Yksi tämmöinen kuvaus on täältä Betesdan lammikolla. Jeesus meni Jerusalemiin ja siellä lammasportin luona oli lammikko hebrean kielellä Betesda. Tuo nimi muuten tarkoittaa laupeuden talo. Ja siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Kun Jeesus näki hänen makaavan ja tiesi hänen jo kauan sairastaneen, sanoi hän hänelle, tahdotko tulla terveeksi? Tämä miehen vastaus alkaa aika yllättävällä tavalla. Sairas vastasi hänelle, Herra, minulla ei ole ketään, joka auttaisi. Hän on 38 vuotta ollut sairaana. Ja ei hän voi edes ajatella, että Jeesuksella nyt olisi apu siihen tilanteeseen. Mutta hän ajattelee, että nyt on joku mies, joka välittää sen verran, että kysyy. Ja hän vastaa tilanteensa. Herra, minulla ei ole ketään. Ajattele, kuinka paljon tässä ajassa on niitä ihmisiä, jotka ovat jossakin. Ehkä tälläkin on. Mutta meidän lisäksi on vielä paljon muitakin. Joten sydämessä on se syvä riipaseva huuto. Herra, minulla ei ole ketään. Sitten kerrotaan, että Jeesus auttoi häntä. Jeesus teki, tämä ei ollut yksittäinen kohta. Jeesus teki tämän kaikkialla. Koko aika. Kun hän tuli tähän maailmaan, Jumala itse pojassansa ihmiseksi. Hän ei mennyt suurellisten viereen ja katsokaa kuinka hieno mä oon täällä. Hän meni ja kohtasi ne ihmiset, jotka oli yksin, jotka oli hädässä, jotka oli halveksittuja. Hän näemme itse teosta kiinni otetun naisen, joka haluttiin kivittää. Me näemme samarialaisen naisen, joka oli yksin siellä sen tähden siellä kaivolla, että ei kukaan vaan tulisi. Todennäköisesti siksi. Jeesus meni sinne ja hän sai kohdata vapahtajansa. Me näemme spitaaliset, joiden piti huutaa saastainen, ettei kukaan vaan tulisi lähelle. Jeesus meni lähelle ja paransi ja hoisi. Ja vaikka kuinka monta muuta esimerkkiä. Uusi testamentti ei kerro meille semmoisesta vapahtajasta, joka olisi ollut kaukana näistä ihmisistä. Kun hän pesi opetuslasten jalat, hän sanoi, minä annan teille esimerkki, että te niin tekisitte. Siihen meidät on kutsuttu. Kiitos Jeesus, että saadaan vielä tässä ennen kahvia pyytää, että siunaa meidän kahvimme ja yhdessä olemme tässä kirkossakin tänään. Anna meidän sydämemme semmoista ihan ihmettä, että syntyy yhteys ja välittäminen ja rakkaus.
Anna myös tuolle jälkimmäiselle tunnille. Anna elävä sana. Miten me voimme auttaa? Ylös noussut Herra, nimessäsi. Aamen.